Niin Sä on. oot sen nähnyt. Aa, niin säkin. Te oli perinteinen. Talkkaa. Kuulostaa alkaa ja kyllä. Et No ole mihin tullut. suuntaan sä lähit? Ja Noniin. siinä sä. Niin, mennään tosiaan Ei siitä, ei mitään muista. koilliseen päin. Ja tosiaan niinku tässä voi katella tätä. Tää on sitä hyenäseutua, eli täältä löytyy niitä hyenänpoikasia. Ja isoja hyenoita myöskin, mutta tuossa on toi Nameless City on tuossa pohjoisessa, missä on kaikkea ei hyvin ikävää. Se muuten tulee kohti. Tässä on muuten Friendly Fire päällä sitten. Mikä? Elikkäs, ilman lainausmerkkejä, niin kirjoita tohon noin, niin saat niinkun aloituskamat. Aha. Miks mä rupee kerään tätä mitään, mä vaan saan lahjana kaiken. Ei se, täällä on paljon kerättävää. Miks ei tää mun ase tee mitään? Nyt se on tekee. Koska se on kivikirves. Kiviä. Ota sää se, niin mä otan tän. Tulee taas. Takaa tulee! Okei. Okay. Oi vittu! Mä teen pousasin ja tedasin. No, onneks mä palaan. Sänkyyn. Mä kuolikko. Mä kirjoitin chattiin sen, että miten se tulee. Mitä mä näen chatin tässä? Enteriä. Yes, mä oon täällä paikan päällä. Antso. Niin? Mä oon täällä paikan päällä. Niin, siis onks sä siellä missä meidän ruumiit vai? Joo, ruumiiden luona jo. Noniin, nyt jatketaan luolastoreissuun. Joo, elikkä sääntönä on, että älä kuole. Tässä on niinku esimerkiksi hyenän poika. Nyt tulee. Sulla ei muuten hela. Sulla ei hela täysissä. Ei oo. Syö ruokaa. Kuinkahan monta ruokaa pitää syödä? Ei, yksi vaan. Kato, kun siinä tulee... Söin jo yhden ruoan. Niin, tietyn aikaa kestää se helapuusti. Joo. Joo. Mä söin silloin ruoan, kun mä olin saanut vaatteet päälle. Joo, kyllä. Eli tässä luontoelokuvatyylillä tässä näemme luonnon vilkasta elämää krokotiili vastaan. Hämähäkin. Okei, se krokotiili kuoli jo. Noi myrkyttää noi hämähäkit muun muassa. Niin. Yeah, this is gonna end well. Niin, no siis... Ammutaan kaukaa. Mä osuisinkin niihin. Siinä on aika hyvä roikko tässä. Ja sitten se kestää hetken aikaa, että se jännittää sen täysille sen. Ja se on sun se ampuu aika lailla saman tien. Paina oikeena hiirennappi pohjaan. Jolloin se oikea hiirennappi on se, että se jännittää sen. Koska sit muuten sä ammut niinku tyyliin vaan vajaalla vedolla. Joo, okei. Joo. Tää on yllättävän realistinen tää. Ja sä et pysty sitä vetoa ylläpitämään hirveen kauan. Okei, mä asuin krokotiiliin. Onko se välttämättä fiksua? Se on muuten tulossa kohti. Niitä on kaksi. Sillä on kolme kaveria. Kun se tappeli, niin hävii. Varmaan kannattaa niinku juosta karkuun sitten. Chit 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 chit. Pak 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 pak. Okei, okay, yksi lähti pois. No niin. Tää me hoidellaan. Mun taktiikka niin on se, että kun se kiinnostuu Antsusta, niin sitten hyökätään. Nyt se kaveri tulee takaisin. Joo, odotat. Nyt tappo penan.
Näin, saatiin hampaitakin. Mä en oo keksinyt mitään käyttöä niille kyllä. Vielä. Okei, tässä on kuollut. Okei, sulla oli se sirppi. Joo. Niin kokeile sitä sirppiä tuohon hämähäkkiin. Feral Flesh. Joo. Tuleeko sellaista kuin Gossamer? Ei taida. Joo. Gossamer, joo, tuli. Eli toti... Vahakata sitä pitkään. Joo, elikkä tuli tota noin niin kuin hämähäkin seittiä. Ja siitä saa hämähäkin silkkiä siis. Se on käytännössä silkkiä. Eli hämähäkin seitistä saa silkkiä. Mä voin vahtia, kun sä otat to, jos sä otat noin. Joo, nyt tuli. Krokotiili. Joo. Elikkä hämähäkin silkit tosiaan mukaan. Ne on ehkä sitä mielenkiintoisinta. Ja se on se, minkä takia täällä luolalla käydään hankkimassa sitä hämähäkin silkkiä. Skittering Cavern. Joo, tää kuulostaa tosi hyvältä. Mä otan... Sulla torchi, on. Mulla ei ole. Mulla on. Ja täällähän tätä niinku juttua on, että sä voit vaan... tule! Niin, tätä niin kato sää sekunti... Ei... Kui saatana. Keräänkö mä vai sää? Kerää vaan. Kaikki munat katoo. Katooks sulla ne munat? Joo, koska sä keräät ne. Ja niistä otetaan sitä hämähäkin seittiä. Mä vasta ekaa keräsin ne, niin... Mä en seittinyt painaa ja ne katos. Sä voit eetä painaa, niin ne. Sun ei tarvit sitä työkalua. Okei. Okay. Ne lähtee eellä kyllä. Okei, se selittää. Joo, tähän paikkaan ei kyllä Henriä tuoda. Juu, kato, katos tuota. Mä löysin vielä yhden semmosen TikTok-videon eilen, missä oli niinku semmonen, joo, Henriä tähän. Ready? Maailmaa. Jos ammutaan toi. Nyt tulee. Joo. Suutu tossa. Voi vittu, sieltä tulee 3. Voi perskuta lallaa. Takti on vetäytynyt. Juu. Ei, vaihda se ase! Vaihda se vitun ase! Pois. Karkuu. Karkuu. Sä oot myrkyttynyt. Ei mulla ainakaan mitään myrkyn merkkiä oo. No, kuitenkin. Taktinen vetäytyminen. Tilo hauskaa sinä. Joo, staminaa kannattaa olla aika paljon tässä jousiammunnassa. Molemmat kuoli. Ei vielä, se on se yksi. Acolyte. Se on vielä ihan... Okei, nyt mä sain myrkyn. Nyt muhun osui sen myrkky hetkeksi aikaa. No niin. Tähän vahtiin. Jatketaanko syvemmällä? Mennään vaan. Tää ei oo hirveen pitkä. Tää on tämmönen ainoastaan kauhukabinetti niin Henrille. Onks se tää hämähäkkiä vai? Joo, tää on hämähäkiluala. ylhäällä yks. Mä otin osuman jalkaa. Stamina. Missä sai staminaa muuten? Mikä statti oli stamina? En mä muista. Oota, kato perään, mä katon. Kiitästä, niin. Tässä on 30, et on... Oh shit, mä tiputin jotain. Mitä mä tiputin? Gossameria. Joo, älä ota sitä. Oota, mä tiputan sen sulle. Split.
Joo, tiputa vaan ja puoli. Ja siitä sulle 15 ja mulla 15. Joo, katos nimittäin tonne nurkan taakse. Onko se bossitappelu vai? Joo. Se on muuten aika iso hämähäkki tossa. Aa, tuolla se näkyy. Haluatko yrittää? Mä mietin, pitäisikö tehdä nuotio tohon ulos. Joo, tehdään. Tehdään. Mennä tätä alkua. Vai? Ihan miten haluat. No mee vaan. Sopii mulle. Jees, tota... taktiikka, Antsu. Niin. Jos... nuolilla. Joo. Elikkä jos tästä näin niin kun aletaan ampumaan ja vetäydytään tarpeen mukaan. Okei, nyt mun stamina menee koko ajan! Sä ammut, mä tankkaan. Osuuko mä edes siihen? Joo, osu, mä oon kuollu. Joo, mä juoksen. Jees. Palaan vaan takaisin kotiin. Tää oli tosiaan niinku... aika hardcore. Ehkä me otetaan tää myöhemmin, hei. Joo, isommalla porukalla. Se oli oikeesti vähän. Voi vittu. Joo, mut sä niinku teleportaat vittu mun taakse. Missäs meidän se paikka olikaan? Sä oot ihan menossa oikeeseen suuntaan. Joo. Tossa oli se seinämä, minkä te kiipesti ylös ja... nyt tulee taas jotain. Täällä olisi pupu. Täällä on myöskin joku on tulossa takapuoleen, että... okay, saattaa olla hyena. Mutta joo, varmaan toi pitäis toi Flyppeni kutsua. Joo, kutsutaan Flyppeni. Mitenköhän se onnistuu? Se oli se pitää pohjassa E-tä hahmon kohdalla. No kun se ei ole tässä just niin. Niin se Sini ainakin sen sai jotenkin. Joo. No mä vien sut kotio. Ai, kumman meistä? No sut tietysti. Tuuks sä? Tuun. Mä lähdin väärälle puolelle, sori. Sä annoit valomerkin. Joo. Mä otan vielä muutamat branchit ja kivet tässä loppumatkalla. Joo. Niitä löytyy myös aika kivasti siitä läheltä, mitä kävi. Joo, flippin. Mä tiedän, mut mä nyt käveen. Mä tarvin vielä plant fiberia jostain, okei. Okay. Puskista löytyy. Ai sä oot siellä alhaalla. Tässä erilaisia plant fiberia kuin toinen. Hetkinen, onks mä oikeassa suunnassa? Ei, oot sä oikeassa suunnassa. Kiipeet vaan sitä alas. Täällä on pimeetä. Joo, tässä on tosi pimeetä. Tee hätäsoitus. Ai saatana, ei. Niin siellä on se ihmisten leiri, kannibaalien leiri, että... tää on ihan oikea oppinen laskeutuminen. Joo. Niin, ei oo erilaista plant fiberia. Kaikista puskista saa tosi. Missä se oli se peina? Eetä ensiksi sen kohdalla sen nuotio. Ja sitten kun sä näet täällä tää inventaario. Rafting. Paina tuo... tossa on se peinappi. Joo. Ääkeli. Kyllä. Joo. Mä käyn hakemaan vähän puuta, nyt kun mulla pitäis ollakin. Mistähän mä sain kirveen silloin? No mulla on ainakin Stone Cleaver. Mistä sai kirveen? Se oli siinä paketissa mukana. Miten mä pääsin niihin aloitusitemeihin käsiksi? Et sä enää, siis ne saa kerran. Voi vittu, mä en ottanut sitä silloin siinä. Mites kirves tehdään? Ei millään. Sä saat kivikirveen tehtyä. Okei, mä tarvitsen siihen puuta vaan. Sä pystyt niitä tekemään, kun sä painat tabulaattoria ja siinä on niinku näitä aloitusaseita. 5 tikkua ja 5 kiveä. Pitäis mun ekuippaa toi vitun noin IP-desi sen. Olas nyt. Moikka. Hiinivitetu plan. Toi tonne. Hei, tonne. Mä annoin sulle invite. Tohon noin. Yes. Accept. Noin. Hyvä. Mä menen kerää puuta ja branchejä. No. Eli nyt sä näet, että... ai niin, hei, tossa toi noin sentinelit, ootko sä käynyt siellä joella, missä on ne kaksi isoa patsasta? Ei, kun mä tulin vasta tuolta Broken High. Mä annan sulle vinkin, että kannattaa käydä tuolla sentinelien luona, siellä on jotain jännää rakennettu. Eli luoteeseen tästä. Rami, teiks mä oikein, jos mä hakkaan puita? Joo.
Ei, vaikka ne ei oo mitään pahaa sulle tehnyt. Mikä vittu toi? Mikä? Kun nää kuivat puut ei kaadu. Tai mä tein jotain väärin. Millä sä hakkaat niitä? Aa, nyt tuli dry wood. Joo, se dry wood on itse asiassa, sitä voi polttaa, mutta se on crafting materiaali, että... Aha. Joo. Mitä okay, flippeni? Okei, peruspuita pitää kaataa. Joku tämmönen mörkö tuli päälle. Joo, näitä löytyy täällä aika paljon demoneita ja muuta mukavaa. Hitto, kun kauanko menee tää puu hajoo? Kauan. Kivikirveellä. Niin. No sen takia meillä oli ne rauta-aseet jaossa alussa, että... Joo, olin tyhäm, okei. Sä tiputit ne ilmeisesti pois, vai? No kun mä silloin otin niistä. Näköjään mä en ottanut kaikkia sitten. Ei kun ne tulee sun automaattisesti inventaarioon, kun sä otat sen kiti. Älkää se ei näy mun täällä inventoorissa. Sä oot tiputtanut ne sitten pois. Että jos löydätte, niin aha, ilmoittakaa. Täällä ei niinku... Mitä? Ei kato, kun mä luulin, että toi on joku NPC, niin se... Rupes vaan hakkaa meikäläistä. Joo, ne on sellaisia. Niin täällä ei varmaan kasti... Onks täällä miten mä laitan NPC:tä, vai onks ne niinku... On. Vihamielisiä kaikki? Kaikki ei oo vihamielisiä. Me voidaan mennä aarteenmetsästäjän kaupunkiin Sepermeruun. Se pystyy palvelemaan meitä. Okei, mä en oo saanut yhtään puuta, niin mä tuun takas. Niin. Tai ootas, mä pistän ruudun jaon sulle hetkeksi. Tää on tää. Joo. Cleaverihän, toihan on ruoanlaittotyökalu. Ai. Joo, se ei ole hatchetti vaan... Mikä se oli? Ei vittu. Niin sä oot niinku... Joo, mä suljen yhteen. Noniin, kokeillaas nyt uudestaan. Joo, tuolla Cleaverillä saa siis paremmat pihvit yksinkertaisesti niistä otuksista, että... Okei, no nyt te alkoi lyyti laulaa. Joo. Oo, oh, sulla on täällä tämmönenkin. Ja tanssia tietysti. Katos ketä täällä on. Kortaak ja Shahira. Joo. Koko porukka täällä. Joo, itse... Voiko sä muuten teleporttaa? Ah, tää oli tää paikka. Voin teleporttaa. Niin joo, teleporttaako mut sinne kotiin, niin mä menen. Mä kerran hakkaan sen yhden pumpin. Yeah. Find Weaver trade post along the jungle river and clear it out of any extra. Joo, mä oon vähän skriptannut tähän uusia tehtäviä. Sulla on omia oma questi täällä. Oo. Niin, jos kuolee, niin sitten ei kumminko menetä kamoja. Niin. Se voi olla semmonen päänsärkyä vähentävä asia. Joo. Tuli vittumasta tuossa Valhaimissa, kun joo, siis kuoli, vittu. Niin sit... Joo. Se on kiva, kun joihinkin paikkoihin taatti teleportteria, niin oot sitten siinä sillä lailla, ei viittu. Sitten sä mietit johonkin peikan luolaan alasti hakemaan sun kamoja ja sitten se uudestaan tappu sut. Ja... Joo. Mites tää toimii? Tässä voi aika paljon niinku serverisettingeillä niin tosiaan niinku vaikuttaa asioon. Miten mennään nukkumaan? Sä vaan lokkaudut ulos, niin sun se haamo jää siihen. Muistaakseni mä säädin, että se on tunnin verran siinä. Aa, niin täällä on tää, okei, täällä on... Täällä on aika paljon... ...lunta ja sitten kauhean tommonen musta alue tuolla ihan joo, paljon. Täällä on vähän kaikkea. Joo. Joo, kyllä täällä niinku on nähtävää silleen, että... Joo, okei. Okay. Ahaa, demoneita. Noista saa demoniverta muuten. Joo, mä joku semmoinen tapoin. Tää on toinenkin semmoinen. Joo. Katoppas. Joo, nää ei oikein tuu niinku keskenään toimeen. Mikä on ihan hauska, siis Monster in Fighting on oikeesti tosi hauska pelimekaniikka. Mitä sanoit? Miten mä sanon tota? No eikä se nyt osu siihen, voi perkele. Joo, nyt olit täysillä virittänyt se. No, se menee sinne. Tää toinen tässä. Tapan tää. Joo, se kiiltää vähän se jousi, kun sen on vetänyt niinku täysin se. Se on just se liikesarja on
itselle se ehkä se tärkein. Mm. No, kokeillaan tätä. Mikä ettei. Pitäis tuo käydä tuo ylhäällä? Onks tuo jotain mielenkiintoista? Tässä sillalla. Niin. Mm. Onks se vaan tuhoutunut siltä? Se on... Tää taisi olla tuhoutunut siltä. Tähän nää kannattaa tutkia tietysti. Voi löytää joo. Jotain jännää, mutta näitä raunioita on täällä aika paljon. Joo. No, niitä kerkee sitten. Niitä kerkee. Siis joo, täällä on ihan, täällä on ihan hyvin tutkittavaa, että se tässä on ehkä hyvä juttu, että niinku... Täällä on nyt tekemistä. Tuolla taitaa olla muuten minipomo. Mhm. Ai toi äijä tossa. Niin. Kato, se on yksin. Okay. Yksi ja se tappelee monsuja vastaan, niin se tietää, että se on minipomo. Okei, okay. Olen mä vedän back. Eiku joo, en mä saa sitä. Nyt mä oon musta selkeä. Someone's coming. Oh no. Vittu, se kuoli. Nurus the backstabber. Niin perkele. Noni. Hyvä. Se osukin, vaikka mä yritin rollata sen vierestä. Et useimmissa peleissä he viitti tän niinku veden alasta maailmaa tehdä, mutta tässä näkyy. Siinä saattaa myöskin olla noita krokotiileja. Oh no. Oi perkele! Ota, mä vedän pandakin mukaan vähän. Mikä on sun? Sait sen hoidon. Uusi paikka, niin täällä on jatkuvasti tulossa joku hyönä takapuolen. Mikä vittu? Se vaan tippu tuolta ylhäältä. Joo. Hyönän ruumis. Mikäs toi punainen tossa muuten on? Se näyttää joltain pöyrältä tai muuta mitä se syö. Niin sitten kun sulla kasvaa toi tukikohta, niin jossain vaiheessa tämmönen purge tosiaan niin kun aktivoituu, eli sinne hyökkää ihan hirveä kasa NPC:itä. Joo. Eli kun pelaajilla on tapana tämmösiä järkyttäviä rakennelmia, niin jossain vaiheessa tullaan niin kun hakemaan sitä niin kun juustoa leivän päälle, niin sanotusti. Ai siis niinku, että tulee semmonen horde-tyyppinen. Joo, niin horde. Kun... Okei, tässä joo, on sinin. Kyllä. No katoppas, täällähän on. Joo, tässä on sinin ja Antsun mökki ja tää olisi tää... tämä näin niin... Työpaja on vielä vähän no. Valmis, mut sulla on kolmosessa sun oma sänky. Tämmönen pinkki savu tuota. Joo, kajastaa. Se pitäisi tutkia mikä se on. Mutta se on sitten kun me mennään tonne kylään koko porukalla, niin... Joo. Joo. Kuuluuko se alas muuten? Oota, mä menen niin kauas, ettei enää kuulu. Se kuuluu kauas. Se kuuluu tänne asti. Se kuuluu tosi kauas. Okei. Okay. Saa kato sitten, kato tulee joku... Tai jos taas jotain PvP tää sit toinen tota kiilto tulis. Reidaan, niin sitten pistää vaan tommosen sotarummun sieltä soimaan. Vai mihin sä haluat se? Minkä? Sen tota, Wheel of Paini. Ei mulla on ihan sama siinä. Semmonen paikka, että se siihen voi raahata sen tyypin. Ai siis mäkö haluan, onko mä nyt se, joka hakee porukkaa tänne? Se vois olla ihan hyvä. Sulla on kaikki kyvyt ainakin sitä varten. Missä päin sä oot? Kartasta voi kattoo kans. Tähän näin. Miten iso se on muuten se viilo? Näin iso. Tää on siis pienin. No, sehän on ihan kiva tämmönen niinku, että se on tässä meidän vieressä, me ollaan ikkunasta kattoo, kun se tässä raataa. Joo. Rikotaan sen tahto. Valitsä jotain tota, sitä fiberia vai mitä? Joo. Mä teen sulle fiber binding sit eka. Sitten sä tarvit truncheonin. Oh! Ja mitä? Sä tipahdit. Kato, onks tää vähän kriipiä? Mikä? Me vaikka tonne tota keskelle tota...
Me tonne tonne keskelle. Joo. Mihin mä menen? Ai niin joo. Niin säkin. Te on perinteinen. Talkkaa. Kulun stalkkaa ja kyllä. Joo, kyllä. Eli nimenomaan craftajia, niistä ollaan kiinnostuneita. Täällä on muutama paikalla. Okei, okay. Ne on vihaisia. Performeri, toi pitää... Joo, toi kannattaa. Ai, mua ammuttiin. Oh, perikele. Oi. Jäs. Okei, se on down. Hoidetaan kaverit. Archeri pystyis niinku periaatteessa puolustamaan meille. Saat ottaa nousuma. Syö vaan ja vetäydy. Okei, Jes. Elikkä sitten meillä on tää uhri tässä näin. Ota ne bindingsit käyttöön. Jes, mennään vaan. Otetaan toi hinaukseen. Trouffi. Mitä? Joku trouffi oli tolla ajan. Joo. Niin, elikkä ota ne bindingsit käyttöön ja sitten niinku klikkaat sitä E-llä sitä performeria. Noi, ja nyt lähdet sitä hinaamaan. Meillä on Antsulle ja Sinille niinku lahja sitten. Puolialaston kannibaali. Joo. Voiko miks? Parempaa lahjaa olla? No, eipä juuri. Mut joo, siis nää orjuutuskeikat on semmosia, että näissä tarvii oikeesti kaverin ehkä parhaimmillaan. No niin, niin kuin sä näet... Tai itse nyt... Sä kyllä valitsit meikäläiselle ihan niinku... Aivan loistavan puuhan, että... Joo, mä tiedän sukulaiseni. Niin. Ihan selkeästi. Jes. Ja klikkaat sitten sitä niinku Wheel of Painia. Eellä. Noi. Ja nyt se meni siihen, että tää tarvii polttoainetta. Eli mennäs tänne näin niinkun... Onks tässä ruoskaa? Sä tarvitset ruoskijan täytyy erikseen hommata. Mä en voi tehdä. Eli katos, tossa on niinkun löytyy tämmöstä kruelia tuosta nuotiolta. Ja se on nimenomaan sitä siiniä ja ruohoa pistetty sekasi. Niin otat siitä niin ja viet tonne noin Wheel of Painiin. Kruelia... Se riittää. Kruelit mukaan, joo. Paljon sitä koko satsi vaan? Koko satsi vaan. Sitä pilaantuu, mutta sitä saa lisää. Niin se on tässä vaan niinku... Mitä muuta mä teen sitten? Ei mitään muuta. Pistät sen päälle sitten. Päälle. Joo. Noniin. Teet työtä, jolla on tarkoitus. Ja siinä näkyy se edistyminen, eli tossa nyt menee tuntikausia, olikohan se. Se ei ole mitään supernopeeta, ainakaan tällä laitteella. Tää pystyy vain yhden kerralla, sen takia mä sanoin, että turha mennä eteenpäin. Otetaan toi entertaineri ja pistetään tosiaan sille annetaan se lahjaksi naisille. Niin eli tää on niinku, nyt siis meidän semmonen viihdyttäjä. Viihdyttäjä, joo.